Terve, Antero Hynynen, Suomen kokeneen thainyrkkeilijä, Muatraipin tekniikkanurkkaus ja Amir. Tänään näytetään teille vähän tämmöinen tekniikka-idea lyöntien kanssa etäisyyden hallintaa. Silloin jos me halutaan pysyä vastustajan ulottumattomissa, mutta kuitenkin päästä itse tekemään lyöntejä, niin tässä voi olla siihen vähän ajatusta. Monesti näkee sparritilanteissa, lähdetään tekemään lyöntejä, olisi melkein mikä tahansa lyönti, niin pikkasen pienessä etukumarassa. Voi olla leukahan hyvin suojattuna, mutta samalla kun mä lyön, niin mä lähden hakemaan mun päätä hyvin lähelle vastustajaa. Ja nyt vastustajan on helppo lyödä takaisin sieltä. Koska mun pää on lähempänä vastustajaa, niin se mun suojaus tavallaan menee vähän hukkaan siinä, kun kaveri pääsee osumaan. Nyt jos me pystytään pitämään meidän keskiakseli pystyssä, edelleen leuka pysyy alhaalla ja suojattuna. Mä pystyn hakemaan hyvällä vartalon kierrolla isolta etäisyydeltä osumia kaveriin, jolloin kaverin on vaikea päästä lyömään takaisin. Mun pää pysyy osumattomissa. Ja ihan sillä, missä mun yläkropan paino on ja mikä mun kierto on mun tekniikoissa. Nyt jos mä oon kaukana, mun pitää liikkua eteenpäin, niin tulee heti se kiusaus, että mä lähden kaatumaan sinne mun koko painolla, jolloin taas kaveri pääsee lyömään sieltä. Jos mä oon kaukana, mun pitää vähän liikkua, niin mä liikun tässä keskiakselin varassa. Mulla pysyy kroppa pystyssä. Nyt kaverilla on taas vaikeampi päästä sieltä lyömään. Totta kai tähän vaikuttaa, kun mulla on pidemmät kädet ja niin poispäin, erinäköiset fysiologiset tekijät. Mutta idea on, että pidetään se keskiakseli pystyssä ja liikutaan jaloilla sen verran, kun tarvii. Vältetään sitä yläkropan viemistä sinne vastustajan osuma-alueelle. Hyvä, kiitoksia. Ensi kertaan Amir ja Antero.